Venäjän Ukrainassa aloittama sota jatkuu edelleen. Sodan alussa Venäjä onnistui ottamaan haltuunsa alueita itäisestä ja eteläisestä Ukrainasta. Viime viikkoina Ukraina on onnistunut vastahyökkäyksissään ja saanut osan alueestaan takaisin hallintaansa. Ukrainalaiset ovat muiden maiden aseavustusten avulla tarjonneet Venäjälle paljon kovemman vastuksen, mitä he osasivat odottaa. Sota on vaatinut ja vaatii edelleen paljon ihmishenkiä molemmilta puolilta. Venäjän presidentti Vladimir Putin tarvitsee epätoivoisesti jonkinlaista voittoa aloittamastaan sodasta. Siksi hän järjesti laittomat kansanäänestykset, joissa päätettiin 4 Ukrainan maakunnan liittämisestä Venäjään. Donetsk, Luhansk, Zaporizhia ja Herson liitettiin Venäjään Putinin allekirjoittamalla sopimuksella pian niin sanottujen äänestysten jälkeen. Näissä äänestyksissä ei kuitenkaan ole kyse oikeista vaaleista. Ne olivat näytöksiä, joilla Venäjä yritti epätoivoisesti perustella toimiaan Ukrainassa. Muun muassa Euroopan unioni, sotilasliitto NATO ja Suomi ovat tuominneet alueiden liittämisen Venäjään laittomana. Suomen presidentti Sauli Niinistö kutsui Venäjän toimia silmänkääntötempuksi. Hänen mukaansa Venäjä voi nyt väittää puolustavansa näitä alueita. Ukrainan väitettäisiin hyökkäävän, vaikka se yrittäisi vain saada Venäjän laittomasti valtaamia alueita takaisin hallintaan. Uutisissa on kerrottu, kuinka aseistetut sotilaat ovat keränneet ääniä, ja ääniä on vaadittu antamaan suullisesti. Ukrainalaismedioiden mukaan tyhjiä ääniä on laskettu ääniksi liittymisen puolesta. Venäjä tai mikään muukaan maa ei voi yksipuolisesti päättää uusien alueiden liittämisestä itsensä. Ukraina on niskan päällä, niin kuin Suomessa sanotaan, eli etenee menestyksellisesti ja toivokaamme, että se suunta jatkuu. Heikko sotamenestys näkyy Venäjällä myös siinä, että Putin määräsi osittaisen liikekannallepanon. Se tarkoittaa, että 100 000 venäläismiehet joutuvat lähtemään armeijan palvelukseen. Tämän seurauksena monet ovat pyrkineet pois maasta.